YouTube. Tänään haluaisin ottaa tämmöisen videon, koska tänään saatiin legendary chesti. Niin siis halusin tätä kuvaa. Niin, voin näyttää mistä battleista mä sain ton legendary chestin. Elikkä se oli kyllä tää, joo. Niin, katsokaa, mä sain sen legendary chestin. Laitetaan kakkoselle. Joo. Oli aika hauskaa. Mitäköhän sit legendary chestissä saattaa tulla? Mä itse toivoisin siitä Sparkyn. Eiku... Oliks se tää muuten? Oota, mä katon ne. Eiku... Se oli... Tää on... Missä se onkaan? Se oli tää. Ei. Niin, tää. Koska mä tunnen tosta Turkin lipusta, kun mä voitin sen. Joo, mä tunnistin, se oli tää. Joo, eli tällaista. Tässä vaiheessa mä niinku leftasin yhdestä kläänistä, kun mä menin toiseen klääniin, niin mä halusin ennen sitä vetää battleen. Niin, eli tästä mä sain sen legendary chestin, mut ku se ei nyt näy, niin... No, aloitellaas. No niin, nyt mä avaan free chestistä, mä aloitan. Joo. Jännittää. No niin. Mä laitan silmät kiinni elämme. Eikä. Just joo. Ei ollut nyt kauhean reilua. Toi ei ollut nyt tosi reilua. No, moi.
YouTube. Oho. Moikka.